Olemme Helsingissä Kalliossa, osoitteessa Kirstinkatu 1. Täällä on Pyhän Sydämen kappeli. Minun nimeni on Jari Rankinen ja toimin tässä kappelissa pastorina. Mennäänpä katsomaan, mitä täällä kappelissa on sisällä. Nyt olemme Pyhän Sydämen kappelin aulassa. Täällä on naulakot, johon voi jättää takit, kun saavumme kappeliin. Ja tuolla on pylväsali. Siellä messun aikana kokoontuvat pienemmät lapset pyhäkoulussa. Raamattukerho on toisessa luokassa vähän isommille lapsille. Ja pylväsalissa juomme kirkkokahvit joka sunnuntai messun jälkeen. Ja tämä on itse kappeli. Täällä on messu joka sunnuntai kello 11. Kappelin nimi on siis Pyhän Sydämen kappeli. Ja täällä on maalattu ikkunoihin ja seiniin 146 sydäntä. Ja nämä sydämet kertovat siitä, että Jumala on hyvä ja hän rakastaa meitä. Sydämellisesti tervetuloa.